Hei, oletko sinä tai jopa sun kaveri ollut joskus yökorikseen tapahtumissa? Tai oot jopa niitä, jotka on päässyt yökorikseen töihin? Niin, me haluttais kuulla teidän mielipiteet, tarinoita ja kokemuksia yökoriksesta. Siellä yökoriksessa teitin 20 vuotta! Woo! Ja sen takia halutaan kuulla läpi historia yökoriksen kaikenlaisia tarinoita ja kokemuksia. Jolloin sä oot semmonen ihminen, jota meihin yhteyttä. Älä pelkää!